Oe, riunu, oe! Mut nyt voidaan kirdes, oe! Katot sä mua taas sun livessä. Are you doing it again? Noniin. Hello, kirdesin chatti. MB-kirdes, okei, okay, MB-kirdes lähtee nyt. Noniin. Okei, okay, hauska. Okei, okay, kirdes on hauska. Oe. On veri hauska. Mähän sanon, että niin kuin paljon hauskempi vielä niin kuin off-streamista, niin kuin ilman liveä, niin paljon niin kuin hauskempi ihminen. Tahdotaan positiivisesta jutuista. Okei. Okay. Okay, mitäs muuta? Ootas nyt. Tää miettii. Ei vaan. Juu. Hauska. Ja juu. Juu. Mun aivot ei nyt toimi niinku. Olihan siinä jo. Oliko siinä tarpeeksi? Mut toi on oikeesti semmonen niinku fakta, että jos nyt niinku tuota mietitään, niin mä oon aina ollut sitä mieltä, että olet hauskempi niinku vielä, tai silleen niinku huumorintajuinen. Vielä enemmän kuin mitä se niinku striimissä tulee esille. Striimissä et ole hauska. Ei vaan, olet hauska myös siellä. Juu. Pelasin sitä Suomi-striimiä ränkäänestysjuttuja, mulla oli ja mulla kirdes tuli sinne ykköseksi. Oho! No niin! Mattia, minä olen varmaan tein. Nyt nuorisen epävarman ihmisten pitäisi rakentaa nimenomaan perusarvojen vanhojen hyvin pidettyjen asioiden mukaisesti lähteä uudelleen. Vittu 6000! Okei, okay, mä luen sen kohta. Käytin tuon 5 000 pojoja, että oli kyllä vähän laimea arvostelu. Tuli, käytit sä oikeesti, jon kysy mitä vaan. Okei, okay, no mä voin koittaa miettiä nyt hetken tarkemmin. Laitaan riunu miettimään. Hyviä puolia, vai haluutko sä niinku kokonaiskuvan? Eikö se olisi kivempi kuulla vaan niinku hyviä puolia? Koska varmasti keksin huonoja puolia myös. Hyviä ja huonoja. Hyviä ja huonoja, okei. Okay. Helvetti. Okei, okay, no toi hauskuus oli nyt 1, hyvä. Okei, okay, semmonen niin kun... kiinnostus niin kun maailmasta tai ihmismielestä ylipäätään on aika tärkeä mullekin. Se on niin kun hyvä asia. Sellainen pohtiminen. Joskus ehkä vähän liikaakin sitä on tapahtunut, sitä pohtimista, mutta tuota... se voisi mennä sitten sinne miinukseen vaikka. Mutta tuota, mitäs sitten muuta? No tietenkin siis, niin... mikä kirja sun... Eikö niin, sun horoskooppi oli neitsyt? Joo. On, tää on vaikeeta. Tää on nyt vaikeeta. On vaikeeta, no siis... Mä en uskalla sanoa mitään huonoa. Tää on nyt paha. Tää on liian paha. Saa sanoa huonoa. Miksi? Siis tää on kauheeta nyt tämmönen painetilanne tässä näin, että pitäis niinku tässä niinku sanoa jotakin nyt sitten. Herra Jumala. Ei voi asettaa tällaiseen. Sitten kun mä en edes pysty niinku heittämään vaan mitään läppää, mä niinku alan oikeesti miettiä tätä asiaa. Että sä olis voinut vaan heittää jonkun läpää ja mennä asiassa eteenpäin. Vittuun mä rupesin nyt oikeesti miettiä. Okei, hyvä musamaku. Jes, mä keksin. Keksin. Hyvä musamaku. Hyvä musamaku. Okei, hauska. Hyvä musamaku. Oikeastaan voi sanoa melkein paras musamaku heti mun jälkeen. Niin, musamaku. Ja tota... Mitä se meni jotenkin inee toho? Sitten. Mitäs muuta? Jäi oikeesti miettiä.
Hyvä herkkumaku. Hyvä maku herkuissa. Siis niin kuin herkkumaku. Et mistä herkuista tykkää? Karkeista ja ruuista ja tämmöisistä. Hyvä maku herkuissa. Okei. Alko miettiä. Mä sanon siis, mä haluan vaan nostaa ton, niin kuin ton hauskuusjutun, koska se on aika underrated. Ja musta tuntuu, että kukaan ei oikeasti tiedä, kuinka hauska sä oot. Koska striimeissä se on ehkä enemmän sellaista niin kuin sitä striimiläppää, Twitchin sisäistä läppää. Niin se on, se on hyvä tuoda esille sellaisia. Huonoja puolia varmasti on, koska ollaan niin kuin erottu. Ei olla enää parisuhteessa. Huonoja puolia voi olla. Kai nyt herkkumaku kohdellaan, kun on mies kuin mieskarkki. Erinu näitä, kun on, joo, mä oon puhelimella striimissä. Joo. En mä nyt muuta keksi. Tai siis varmasti keksin, kiitos. Mutta kaikki ei tiedä, että kaikki ei ehkä tähän hetkeen ole ok. Kiitos vastauksesta. Kiitos vastauksesta. Ole hyvä. Mun mielestä on hyvä vastaus. Sellainen niin kuin vastaus, joka kestää päivän valon. Vittu, toi kuulostaa jotenkin pelottavalta. Miksi ero sitten? Ihan kasuaalista syystä. Ihan semmonen niin kuin ihan semmonen niin kuin asia ei toimi enää. Koska on erimielisyyksiä. On erimielisyyksiä ja erilaiset elämänvaiheet, niin ihan tämmönen hyvin kasuaali syy. Kokeillaan uudestaan. Lunastin ennustuksen. Ennusta mun kiintymyssuhteen jatkuvuus kirdesiä kohtaan. Okei, mulla ei ole nyt ennustuskortteja tässä. Mutta pitääks mäkin haluun vastata? Mäkin haluun hei tietää itästäni. Ei tää näin mene, että mä kerron vaan. Ei sitten. Mut pistettiin taas junan alle. Siis jotenkin vaan, siis jotenkin toi on, siis mä huomaan tossa niinku itteeni. On tosi reilu. Silleen, et mä heitin aika vitun läpää ton setin. Mut meni jotenkin ihan ineen tohon. Otti vähän paineet ja alkoi miettiä silleen oikeesti, et mitä vittua tiedät sä tässä nyt voi sanoa. Bob. Siinä on Bob. Bob chillaa ihan. Joo, ihan hyvä setti. Ihan hauska. Voi vähän käydä trollaamassa. No mä haluaisin kuulla se sanoa vielä jotain, mitä helvettiä. Enkä mä nyt maksa 6000 pojoa siitä, että mä laitan vaan kiinni. Helvet.